Neljä steppiä hölkkä kautta juoksu ohjelmointiin. Eli nyt kun me halutaan ihan lähteä harrastamaan, treenaamaan hölkkää kautta juoksemista, eli on se tavoite sitten juosta 5 kilometriä, 10 kilometriä, puolimaratoni tai maratoni, niin tässä on neljä steppiä, joilla sä rakennat sen ohjelman siten, että sä pysyt terveenä, että se juoksu ei riko sua, se ei tee susta jumista. Sä tiedät varmasti, että monet, jotka on juossut paljon, niin niillä alkaa askel on niin lyhyt, että ei sillä oikein niin kuin, ei se ole normaalia enää, eli ne on niin kuin juossut itsensä kipeäksi. Ja sitten taas monesti on se, että ei niin kuin saada sitä aikaa parannettua, että yritetään juosta vaan enemmän kilometrejä, eikä se sitten toimikaan. Niin neljä askelta, miten kannattaa ohjelmoida juoksua. Jos sä haluat nämä kaikki ihan täysin valmiina ohjelmana, niin kannattaa tutustua AFT-juoksukouluun, mutta näillä käytännössä jo itsellä liikkeelle. Eli ensimmäinen osa on treenin rakenne. Ja tämä on periaatteessa sulla varmasti tiedossa ja yksinkertainen, niin mulla on vaan kaksi kysymystä sulle. Ensimmäinen on se, että teetkö sitä oikeasti? Käytätkö tätä rakennetta ihan oikeasti? Ja toiseksi, ootko miettinyt, että josko lisäisi? Mä uskon, että täällä on pari juttua, mitä sä ehkä et ole käyttänyt juoksussa. Niin perusrakennehan on tämä, sä tiedät, että me lähdetään kevyesti ja sitten lisätään sitä tehoa, että jos meillä on vaikka se tunnin treeni, niin meillä on 10-15 minuuttia sitä, missä me niinku nostetaan hitaasti niitä tahoja, että me ei lähdetä heti juokseen täysillä. Monia pistää jo sydämeen, niin tiedän periaatteessa, mutta olen kyllä aina lähtenyt sitten. Ja sitten me tehdään se meidän treeni, että on se sitten tasavauhtinen tai on se intervalli. Ja sen jälkeen me tehdään se jäähdyttelyosio. Ja tällä tavalla, että jos tuossa olisi 15 minuuttia, tuolla on 15 minuuttia. Ja jos tämä on puoli tuntia, niin siinä on se tunnin treeni. Eli tämä tämmöinen käyrä niin kuin on se ensimmäinen asia, jonka sä varmasti tiedät, ja mun kysymys ja haaste on se, että ootko laittanut käytäntöön sitä. Mutta se, mitä et ole ehkä ajatellut, niin mitä tämä sisältää, tämä valmistava vaihe, ja sen pitäisi sisältää, jos sä haluat oikein hyvässä kunnossa olla, niin siellä aletaan liikkuvuusharjoitteilla, eli se alkaa mobilisoinneilla ensin. Mä oon tehnyt erikseen videoon siitä, mutta muista, että ne tulee ensin. Että on ne sitten kotona ennen kuin lähdetään ovesta pihalle tai on ne siinä lenkkipolun siinä alussa. Ei staattisia venytyksiä, vaan dynaamisia, aktiivisia moppauksia. Seuraavaksi tehtäisiin tukiharjoitteet, eli aktivoidaan niinku sitä asentoa ylläpitäviä lihaksia. Ja sitten, ettei tämä video mene liian pitkäksi, kun mulla on aika paljon asiaa, niin eli käytännössä teet tukiharjoitteita. Nämä voi myös tehdä kotona ennen kuin lähtee ovesta pihalle. Tai sitten niitä voi tehdä siellä lenkkipolun alussa, niitä pystyy tekemään pystyssä. Ja sitten tässä vaiheessa mä suosittelen, kun me lähdetään niin kuin siihen itse hölkkään juoksuun, niin kävelyä ja sitten koordinaatioharjoituksia. Niin niitä jos laittaa tähän, mä laitan KK, niin kuin kävely ja koordinaatio, että jos niitä laittaa vähän tohon, ja tää voi olla siis 3 minuuttia, 3 minuuttia, 3 minuuttia, että se on niinku 10 minuutin juttu. Tai sitten se voi olla, että kävelyä siellä on vähän enemmän, että siellä on 5 minuuttia kävelyä joukossa, niitä on yhteensä 15 minuuttia. Niin tää on itse asiassa niin iso juttu, että jos et sä mitään muuta näistä tee ja ota tämän vaan, niin sun keho liikkuu aivan eri lailla. Täällä käytännössä kanssa, että siirrytään sinne kävelyyn. Eli se hengästyminen pois ja vaan kierrätetään niin kuin happirikasta verta. Ja sitten siellä tehdään myös niin kuin palauttavia harjoitteita, eli tehdään vähän niitä ravisteluja. Voi tehdä niitä hitaita, niin kuin semmosia, mä nyt staattisia venytyksiä en suosittele, mutta ne voi olla semmosia, että siellä niin kuin mennään rauhassa sinne venytykseen, pari sekuntia pidetään ja tullaan rauhassa pois. Eli täällä ei tarvitse tehdä niin kuin moppauksia, mutta tällä tavalla dynaamisia. Eli niin kuin rentoutellaan ja palautellaan niitä lihaksia ja vähän niin kuin suostutellaan niitä siihen lepopituuteen. Eli peruskävelyä ja sitten tommosia rauhallisia dynaamisia, jos niitä on loppuun, niin tässä on jo ensimmäinen ihan superkova juttu. Okei, toinen asia, mikä sun ohjelmoinnissa olisi hyvä olla, ja nämäkin on varmasti tuttu, ja sulla on tuttu termi peruskunto ja tuttu termi vauhtikestävyys. Monesti ihmiset menee nykyään, jotka käyttää näitä, niin kellojen tai muiden tämmöisten laskennallisten sykealueiden mukaan, jotka on tosi usein 10-20 lyöntiä pielessä, ja kun ne luullaan juoksevamme peruskunta-alueella, ne ei me oikeasti ollakaan. Mä annan 3 vinkkiä tähän peruskunto-vauhtikestävyysalueelle ihan lyhyesti, mutta siten, että sä pystyt laittamaan saman tien käytäntöön, niin ensimmäinen on se, että hengitys on se ratkaiseva.
Eli ei se, mitä se kello sanoo, tai 220 miinus ikä kertaa 0,7, niin ne on yleensä reilusti pielessä. Niistä voi aloittaa, mutta muista, että peruskunto on sitä, kun pystyy puhumaan puuskuttamatta, että ei hengästy, niin sillä alueella ajan viettäminen kehittää sitä peruskuntoa. Jos me mennään vauhtikestävyysalueelle, että me hengästytään, niin se ei kasvata peruskuntoa. Ja tämä on monilla ongelma, että siellä on hyvä vauhtikestävyys, surkea peruskunto. Että heti kun lähdetään liikkeelle hölkkäämään, niin syke hyppää vauhtikestävyysalueelle, mutta peruskunto on ollenkaan. Mikä vähentää meidän energisyyttä, se ei paranna meidän terveyttä. Käytännössä vauhtikestävyysalueella, joo, maksimaalinen hapenottokyky paranee, mutta ei parane rasvaidenvaihdunta, ei kasva hiusverisuonisto, ei kasva sydän, ei lisänny verimäärä. Ne kaikki saadaan täällä peruskuntoalueella, kun pystyy puhumaan puuskuttamatta. Niin sen takia se täytyy olla täällä treenissä, joka treenissä mukana. Mutta se hengityksen kuuntelu on se ensimmäinen asia tähän. Että sä oikeasti vietät aikaa hengästymättä. No sit toinen tämä, okei, no onko se mukana sitten täällä niinku yksittäisissä treeneissä, niin toinen mulla vinkki on se, että pidä ihan erillisiä peruskuntolenkkejä, jossa sä vietät sen koko lenkin ajan hengästymättä. 30 minuuttia, 45 minuuttia, 60 minuuttia, se on peruskuntolenkki, että hengästymä. Tiedän, että tämä kuulostaa hirveältä, ajan hukkaa varmasti ei ole. Kato noita mun muita videoita, siellä on esimerkiksi mulla tää video maraton alle 4 tuntiin hengästymättä. Eli todella kovaan kuntoon pääsee, kun tekee näitä asioita. Parempaan kuntoon, terveempää, hyvinvoivaa, hyvin liikkuvaa ja parempia aikoja. Sitten sä teet erikseen vauhtikestävyyslenkkejä, jossa sä käytät intervalleja. Sä voit tehdä intervalleja, että juokset vaikka sen 5 minuuttia sen vauhtikestävyysalueella sitten breikki. Tai se voi olla 10 minuutin intervalli, tai muuta, niin kuin, mikä sun kuntoon soveltuu, käytännössä sen oman testauksen ja tietämyksen perusteella, tai sitten me juoksukoulussa käydään läpi ja testataan, että mikä on itselle se sopiva intervallipituus, niin sä teet niitä erikseen. Eli silloin siellä on tämä valmistava osio, ja tämä osio vedetään sitten vauhtikestävyyttä intervalleina, ja kehitetään sitä intervallien pituutta. Eli nämä ihan erotellaan erikseen. Ja sitten mulla on myös yksinkertainen juttu, heitän senkin nyt vielä tähän, eli PK kautta VK-lenkki, jossa me vedetään intervallina peruskuntoaluetta ja vauhtikestävyysaluetta. Eli 3 erilaista lenkkiä. Ei hengästytä ollenkaan, lämmittelyn jälkeen hengästytään selkeästi, ja tämä on sitten sekasotku sitä, että välillä hengästymättä, välillä hengästyen. Okei, no sitten, miten nämä siirretään käytäntöön? Eli tuossa voisi olla esimerkiksi yksi hyvä treeniviikko. Yksi peruskuntolenkki, yksi vauhtikestävyyslenkki, yksi sekoituslenkki. Kuinka pitkiä nämä sitten on, se riippuu sun kunnosta ja sun tavoitteesta. Okei, mutta sitten kausisuunnittelu, eli peruskuntokausi, niin se ei olisikaan sitten tämmöinen, että näitä treenataan tasaisin, vaan se voisi olla esimerkiksi siten, että se on peruskuntolenkki, sitten siellä on toi PK kautta VK, ja sitten siellä on peruskunto. Eli siellä ei olekaan ollenkaan erillistä vauhtikestävyyslenkkiä, vaan siellä selkeästi painotetaan tätä peruskuntoa. Esimerkiksi juokset 4 viikkoa tälleen. Se on pääasiassa peruskunto. Sen jälkeen käännä se ympäri, että siellä on 1 PK kautta VK, sitten siellä on VK ja VK. Ja huom, VK ei ole 100% VK:ta, vaan muista, tätä ei saa unohtaa. Niin tuossa on sitten vauhtikestävyyskausi. Ja sitten sen jälkeen 3. kausi, mitä mä suosittelen, niin on niin sanotusti oma kausi. Eli silloin sä otat vaan niin kuin, taas tietysti tämä, että sulla on lämmittely, mutta sitten sä otat tämän keskivälin ja valitset jonkun minuuttimäärän tai kilometrimäärän, jota sä lähdet tavoittelemaan. Ja silloin siellä on oma treeni, sitten siellä on peruskuntotreeni ja taas oma treeni. Jossa sä valitset jonkun kilometrimäärän tai minuuttimäärän, mitä sä lähdet tavoittelemaan, et välitä niin hirveästi sykkeistä, mutta et tietenkään vedä mitään övereitä, vaan se on sun kunnolle sopiva. Niin tossa aivan loistava suunnitelma. Jos sä haluat valmiin ohjelmaan, missä käydään nämä kaikki läpi, niin kato AFT ja juoksukoulu, kato linkki tuosta vierestä. Sitten viimeiseksi oheisharjoitteet. Eli ne, mitä täällä tehdään, niin ne mä lasken jo oheisharjoitteiksi. Eli kunhan tulee tehtyä ne harjoitteet ennen ja jälkeen jokaisen treenin, niin sillä mennään jo todella pitkälle. Mutta pari vinkkiä, mitä muita oheisharjoitteluita sun kannattaa tehdä, niin on spurtit. Eli heti kun sun liikkuvuus ja hallinta on sillä tasolla, että sä pystyt vähän kiihdyttämään vauhtia, niin ota semmosia 20-60 metrin spurtteja. Ei 110 lasissa, vaan
85% lasissa. Eli selkeästi niin kuin kovempi vauhti, niin ota semmosia tänne ohjelmaan mukaan. Eli niitä voi ottaa esimerkiksi vauhtikestävyys kaudelle. Toinen, mitä tänne voi ottaa mukaan, niin on loikkia. Ja en tarkoita nyt taas mitään maksimiloikkia, vaan se, että sä otat niin kuin loikkia, jolla sä treenaat sitä kimmosuutta, niin ota niitä vähän sinne mukaan. No siis kevyitä rytmiharjoituksia. Me juoksukoulussa käydään useita erilaisia harjoituksia läpi, millä niitä voi lähteä tekemään. Ja sitten viimeiseksi on tietysti lihaskunto. LK on niin kuin lihaskunto, eli sä otat vähän mukaan semmoista toiminnallista oman kehon harjoittelua, niin kuin Natural Bootcamp-liikkeitä, jota on siellä niin kuin vähän treenin päätteeksi voi olla, tai yksi erillinen harjoittelu viikossa. Et kun sä nää yhdistät, ja hei, tässä tuntuu, että vitsi, nyt on paljon asiaa, niin oikeastihan ei muuten ole. Eihän tässä ole mitään muuta kuin se, että sulla on joko peruskuntolenkki tai vauhtikestävyyslenkki. Eli sulla on vain yksi asia itse asiassa. Ja jokainen lenkki sisältää sen, että aloitetaan vähän kevyemmin ja lopetetaan vähän kevyemmin. Ja sitten viimeiseksi, sulla on joko peruskuntapainotteinen viikko tai vauhtikestävyyspainotteinen viikko. Eli tämä on näin yksinkertaista itse asiassa. Voit katsoa tämän videon uudelleen ja rakentaa itsellesi ohjelmaa tai katoa After-juoksukoulun tiedot alta ja tuu mukaan siihen.